Hei, minun nimeni on Jukka Rajavaara ja olen jo pitkään työskennellyt OP-ryhmässä korkoriskin hallintaan liittyviä asioiden sekä itse korkosuojaustuotteiden parissa. Meillä kuluttajilla täällä Suomessa on ollut aika lailla poikkeuksellinen tilanne muihin Euroopan maihin verrattuna valita asuntolainamme viitekoroksi esimerkiksi 12 kuukauden Euribor-korko. Tämä vikkeliliikkeinen viitekorko on eurohistoriansa aikana noussut jo pariin otteeseen yli 5% tason. Muun muassa Euroopan keskuspankin rahamääräisen elvyttämisen myötä Euribor-korot nyt ovat jo alle nollatason. Mutta tämän poikkeuksellisen ajan uskotaan päättyvän hyvinkin pian. Nimittäin EKP on jo väläytellyt raharuuviensa kiertämistä toiseen suuntaan ja korkomarkkinoilla ennustetaankin Euribor-korkojen nousevan jo nollatason yläpuolelle ensi vuoden puolella. On hyvä muistaa, että esimerkiksi ennen finanssikriisiä 12 kuukauden Euriborin keskiarvo oli lähes 3,5%. Onko siis sinulla varaa antaa korkojesi jopa kolminkertaistua? Korkosuojaksesta hyvä esimerkki on kiinteä korko. Meiltä OP:sta voit saada asuntolainallesi jopa 25 vuoden kiinteän koron. Kiinteälle korolle hyvä korkosuojausvaihtoehto on korkokatto. Voit edelleen nauttia alhaisesta euroborokorosta, mutta saat turvan siltä, että lainasi korko ei nouse sovitun rajan yli. Tiesitkö muuten, että korot ovat itse asiassa nousseet merkittävästi? Nimittäin pitkät korot. Etenkin hyvä talouskasvu, orastava inflaatio ja USA:n korkojen nousu ovat edesauttaneet myös euroalueen pitkiä korkoja ylöspäin. Ja mikä sinun kannaltasi oleellisinta, niin korkosuojastuotteiden sekä siis kiinteän koron että korkokaton hinnoittelu perustuu hyvin pitkälti pitkien korkojen tasoihin. Vaikka korkojen nousu on ollut erittäin ripeää jo viime syksystä lähtien, niin edelleen historiavalossa ollaan hyvin alhaisilla tasoilla, mutta OP ennustaa edelleenkin pitkien korkojen nousun jatkuvan. Siis nyt on juuri hyvä aika varautua tulevaisuutta varten. OP:sta saat kaikkein kattavimman vakuutuksen lainasi korkomenojen nousua vastaan. Voit siis edelleen nauttia matalasta korkotasosta, mutta lainallesi on sovittavissa alhainen korkokattotaso jopa 15 vuoden ajalle. Maksat tämän joustavan turvan lainasi kuukausierässä, ja kuukausieräsi ei itse asiassa tarvitse edes nousta ollenkaan nykytasosta. Eikö kuulostakin vaivattomalta? Kysy siis lisää marginaalissa velotettavasta korkokatosta paikallisesta osuuspankista. Mielestäni on siis aika keskittyä olennaiseen. Muista säästää pahan tai miksei myös hyvänkin päivän varalle, hallitse lainasi korkomenot ja ennen kaikkea pidä itsestäsi ja lähimmäisestäsi huolta. Näin varmasti nukut yhdessäkin paremmin.